ottaa sen kuppiin. Summers. Moserille. Moser hienosti hämäsi syötön, mutta heittoa. Summers oli siinä hyvin kyllä käsi naamalla tuossa tilanteessa. Ja sitten Taylor Johnson ensimmäinen kori Karhubasketin kotisalissa on donkki, jonka syöttää Bojan Sarsevic. Oi, oi, oi. Siinä silmäkarkkia tarjoilee, on syöttävinä Moserille ja sitten no look syöttö sinne Niskaselle korinalle ja Niskasella helppo työ nostaa 2 pistettä kotijoukkueen 4 pisteen johdossa 16-12. Bojan Sarsevic ottaa sitten oman kolmosen ratkaisunsa ja pistää tuon sisään. Rautasalo. Nelson. Nätti kakkonen kääntöhypäri siitä 3 sekunnin alueelta. Tohja bounce levypallossa ja tuo itse pallon toiseen päähän ja ajaa loppuun asti. Okko Järvi kuitenkin poistaa tylysti bouncein tuossa tilanteessa. Hieno blokki Järveltä. Nelson vastaan Rousseau. Nelson syöttää Thomasille. Thomas omasta kuljetuksesta kolmonen ja viimeisellä mahdollisella hetkellä tuo kolmonen sisään. Jones ja sieltä pallo Bojan Sarsevicille. Sarsevic syöttää ja Jones donkkaa. Nyt tuntuu aika hyvin pelaajat löytäneet vain muutaman harjoituksen jälkeen. Joneshan tuli tänne viime perjantaina. Ja näin sitten KTP Basket hidastaa ja pistää Karhubasketin. Karhubasketin kuluttamaan noita sekunteja. Mike Moser. Aivan uskomattoman näköinen, epätasapainoinen kolmosen yritys. Mielenkiintoista, mielenkiintoista. Erinomainen suoritus oli kyllä. Nikkarinen syöttää ja Dante Thomas käy päättämässä. Siinä kyllä täytyy sanoa, että René Rousseau antoi aika pikkunätin syötön ja Tyler Jones vetää ottelun 3. donkin. Siis oman henkilökohtaisena suorituksenaan 3. donkin. Kotijohtoon on nyt sitten näillä Tyler Johnsonin hyvillä liikkeillä siirtynyt kotijoukkue. Siinä Jones ottaa levypallon ja syöttää levypallon jälkeen René Rousseaulle, joka viimeistelee. 51-46 ja 4-50 3/4. Erittäin rohkea hieno ajo Markus Rautasalolta. Rautasalo pistää siinä kakkosen pussiin takarautaan ja siinä sitten avaa Bojan Sarsevicin kautta Jumppa Niskanen ja sieltä Daryl Summers tarjoilee silmäkarkkia Karhubasket yleisölle, joka kiittää tästä rytmikkäillä rummutuksilla. Ottelun parhaana pistemiehenä tässä vaiheessa Taylor Jones, Karhubasketin uusi pelaaja numero 5. Siellä sitten ero jälleen 11. Joonas Lehtoranta avaa pistetilinsä tässä ottelussa tuolla keskelle suuntautuneella ajollaan. Kilpistyy siinä sitten Sarsevicin käteen. Sen kuitenkin saa sitten Dante Thomas. Ja loppujen lopuksi siellä KTP Basketin kaverit taistelevat ja Matt Williamsille 3 pisteen heiton, jonka tämä naulaa. Ja Nikkarinen menee korille. Laihonen pysäyttää hänet. Nikkarinen kuitenkin syöttää Thomasille ja Thomas donkkaa. Summersin syöttö menee Rousseaun käsien lävitse ja näin tulee sitten Ailion johdolla KTB Basket Ailion kolmonen ja 3 pistettä sisään. Okko Ailio. Nyt ei KTB Basketilla varmaankaan ole minkään valtakunnan kiirettä tässä korinteossa ja Mike Bounce lähtee sitten osaltaan yrittämään ottelun sinetöintiä, siirtää vierasjoukkueen 6 pisteen johtoon. Niin kuin siinäkin.
Kellekä pallo jää? Se jää Mike Moserille. Nyt pitäisi pikkuhiljaa saada. Okko Järvi! Ja tuosta tilanteesta Okko Järvi kuitenkin vielä pitää kotijoukkojen toiveita hengissä. Että eroksi tulee 4 pistettä, eli 2 pallonhallintaa. Mutta niin vain, kellä pallo? Daryl Summersilla. Bojan Šarčević. Šarčević ottaa 3. ja näin ottelu. Ja toinen myös sisään. 19, ero 5 pistettä. Ja sitten käy vielä kaunistelemassa Daryl Summers omaa pistesaldoaan ja 84-87, 3 pisteen vierasvoitto. Vierasvoitto ja kauden toinen kotitappio Karhu Basketille.